Kuohu on Jyväskylän kaupungin läntisin kylä. Valtatie 23 varressa 20 kilometriä keskustasta sijaitsevan virkeän kylän palvelut, hyvät kulkuyhteydet, maaseudun rauha ja kompaktisti rakentunut kyläkeskusta ovat tehneet Kuohusta kautta aikaan halutun asuinpaikan ja muuttokohteen. Tervetuloa lännen kylään, Kuohulle. Kauppiaat Sarako Lehmanen ja Katja Paahtonen. Miten kauppa käy? Ihan mukavasti. Kyllä asiakkaita on riittänyt. Ja kyllä tässä kahdelle henkilölle töitä ihan viisaa. Terve. Millaisia asiakkaita kuohulaiset ovat? Kuohulaiset ovat samoin kuin muutkin asiakkaat, ketkä meidän kaupassa käy, niin ensinnäkin tietenkin ymmärtäväisiä pienen kaupan suhteen. Ja valikoima on aika suppea ja joskus tuotteet saattaa loppua kesken, jos menekki on isompi mitä on normaalisti. Ja lisäksi ovat kyllä uskollisia. Malttavat tulla pienemmänkin kaupan tuotteiden äärelle ja kannustavia. Kyllä. Vastaanotto on ollut kyllä. Hiusmuotoilija Susanna Tikka ja kynsitaiteilija Jonna Kaski. Olette uusia yrittäjiä Kuohulla. Miten yrityksenne on lähtenyt käyntiin? No, ihan hyvin on lähtenyt ainakin niin kuin minun mielestä, että tässä on käynyt väkeä Kuohulta, sitten on käynyt Kintaudelta ja sitten Vesangasta ja tuolta Korpilahen rajalta ja niin kuin tästä lähiympäristöstäkin on käynyt, että kyllä tänne ihmiset on aika hyvin löytänyt. Millaisia asiakkaita kuohulaiset ovat? No, semmoisia rentoja ja tuttuja, niin vähän tietää ja tuntee ja sitten on kiva nähdäkin niin kuin tätäkin kautta. Ja ihmiset tulee niinku sellaisena kuin on. Niin, että tässä voi tulla niinku krokseilla tai reinoilla tänne. Niin. Mihin suuntaan haluaisitte Kuohun kehittyvän tulevaisuudessa? Asiakkaita ja sitten tietysti ihan noita lapsiakin ajatellen, että Kavereita ja niin. tää niinku kauppakin on vähän semmoinen kylän keskus, että tähän poikkeaa lapsetkin tuolta linkistä tulee kyselee kuulumisia ja halailemaan tänne meitä, että niin tässä pystyy vähän niinku koko kylää kasvattaa. Me nähdään Jonnan kanssa, kun ne lähtee tästä linkkiin, niin me nähdään niinku se, että jos ne tuolla hölmöilee, niin me voidaan käydä sanomassa, että Ne. nyt ette riehu sinne tien reunassa. Aulis Mäkinen, nuoriso-ohjaaja Kuohun vapaa-palokunnan päällikkö. Miten VPK:n ja nuoriso-ohjaajan töiden hoito onnistuu yhtä aikaa? No ihan hyvin onnistuu, että tosiaan nuoriso-ohjaaja on se pääasia, mitä mä hoidan ja vapaa-ajalla teen tämän VPK. Sitten tarvittaessa niin pitää joustaa molemmin puolin sekä VPK:sta että työhommasta. Paljonko Kuohun VPK:lla on vuodessa hälytyksiä? Noin 50 hälytystehtävää vuosittain. Olet itse paljasjalkaisia kuohulaisia. Millaisia kuohulaiset sinusta ovat? No, kuohulaiset on luonnonläheisiä ja mukavia ihmisiä ja semmoinen yhteisöllisyys kuohulaisista vastuuvia ajattelevia. Mitä parannettavaa Kuohulla on? No, nämä yksityistiet ja keskustalojen tiet on todella huonossa kunnossa, että ne pitäisi saada parempaan kuntoon. Ja sitten tämä kaava, jos tulisi saada rakennuslupia ja muita lisää, se on siinä asia. Kiitoksia. Kiitos. Olli Riihimäki, Kuohun koulun opettaja. Kauanko olet ollut opena Kuohulla ja miten päädyit tänne? No, nyt on 11 vuosi menossa yhteen putkeen. 1 vuoden oli aikaisemmin. Mä hain tätä paikkaa. Tämä sopii hyvin työmatkaan sopiva. Ja sitten mulla oli hyviä muistoja täältä 90-luvun puolivälistä. Mä 1 vuoden täällä olin. Ja osa perheestä oli jo silloin tuttuja ja osa lapsistakin oli silloin. Millaisia opetettavia Kuohun lapset ovat? Nämä Kuohun lapset on kivoja opetettavina, rehtiä, reippaita.
Johtuu varmasti paljon siitä, että me tunnetaan toisemme jo monen vuoden ajalta, eli päiväkodissa on ollut väki, sitten on kulkenut tämän putken läpi 4. luokkaan asti, missä tulee parhaimmille se 9 vuotta oikeastaan nähnyt niitä täällä näin. Ja ne on tosi kivoja opettaa ja siihen auttaa se, että vanhemmat on hyvin yleensä mukana tässä touhussa. Me tunnetaan vanhemmatkin pitkän ajan päästä. Olet nähnyt meidän kuohulaisten elämää jo usean vuoden ajan. Millaisia haasteita näet Kuohun kylällä? Se, että tänne saisi rakentaa, ihmiset haluaa muuttaa tänne, tämä on hyvän matkan päässä kaupungista. Suuri osa käy töissä, kun nyt tulee kaupungissa päin. Ja sitten tänne rakennetaan, että säilyy sitten nämä koulut sillä lailla, että säilyy palvelut, pystyy seuraamaan näitä tavallaan kehitystä, että riittää paikkoja oppilaille sekä koulussa että päiväkodissa. Anu Siikaho, Kuohun päiväkodin ja koulun vanhempaintoimikunnan edustaja. Mitä vanhempaintoimikunta tekee? Vanhempaintoimikunta hankkii varoja koulun sekä päiväkodin toimintaan, semmoisiin kohteisiin, esimerkiksi sylitolipastilleihin ja muihin, mitä koulu ei eikä päiväkoti suoraan voi hankkia. Ja valvoo tietysti jollakin tavalla myös etuja ja järjestää sellaista toimintaa, mitä ajatellaan, että sekä päiväkoti että koulu tarvitsee. Esimerkiksi virkistystoimintaa ja muuta sellaista niin kuin sen normaalin päiväkodin ja koulutyön lisäksi. Olet itse 3 lapsen äiti. Miten Kuohun päiväkoti ja koulu palvelevat teitä? No aika monipuolisesti, että tokaluokkalaisille tietysti antaa perusopetusta, mutta lisäksi on kerhoja, on kuvataidekerho, nyt vuoden alusta alkaa kokkikerho, eli myös semmoista harrastustoimintaa tässä on koulun ympärillä. Eskarilaisia, päiväkotilaisia palvelee tietysti ihan sen päivähoidon järjestämisen puolesta, mutta myös sitten koululla järjestetään musiikinopetusta, mihin he osallistuvat. Ja tässä koulun pihapiirissä tapahtuu monenmoista muutakin koulupäivän ja päiväkotipäivän jälkeen. Muutitte Kuohulle 7 vuotta sitten. Millainen paikka Kuohu on? Kuohu on muuttunut mun mielestä 7 vuodessa. Tänne on tullut paljon nuoria ikäisiä nuoria ihmisiä ja lapsiperheitä. Ja tämä on aika aktiivinen kylä. Täällä voi tehdä mitä haluaa, kun vaan rupeaa tekemään. Tämä on hyvä paikka asua. Mitä parannettavaa Kuohulla on? Tie. Kuohun raitti on semmoinen raatteen tie. Monttuneen. Nyt pikkusen tasoittuu talvisaikaan, mutta tässä on ohimenevä ilmiö. Tie ehdottomasti ja sitten mä tiedän monia perheitä, jotka haluaisi muuttaa tänne. Mä tiedän monia perheitä, jotka haluaisi ehkä rakentaa tänne uutta taloa ja tällä hetkellä se ei mahdollista. Kuohun kyläyhdistyksen puheenjohtaja Jouko Kiema. Mitä Kuohun kyläyhdistykselle kuuluu? No, kyläyhdistykselle kuuluu itse asiassa ihan hyvää. Kuohun sattumat on järjestetty nyt 26. viime kesänä ja se on se meidän päätavoite tai pääjuhla ja pääartikkeli, miten vaan halutaan sanoa. Ja toki yritetään pysyä ajan hermolla, että jos jotain asiaa kylän eteen pystyy ajamaan, niin yritetään olla mukana. Nyt esimerkiksi on tämä kaavoitusasia, jossa yritetään pitää itseämme hereillä. Ja miten Jyväskylän kaupunki voisi tukea Kuohun kylän kehittymistä? No tuossa jo mainitsinkin tämän kaavoitusasian ja jos sen saisi kuntoon täällä Kuohulla, niin kyllä tänne muuttaisi paljon enemmän väkeä ja kunnallistekniikka saataisiin siihen käyttöön, mihin se on rakennettu. Millaisena näet Kuohun tulevaisuuden? No mä haluan nähdä sen sellaisena, että täällä on paljon enemmän väkeä, paljon enemmän savuja, sitä kautta elävämpää toimintaa, paljon enemmän lapsia on lisää. Paljonhan täällä nyttenkin on, mutta niitähän mahtuu.
Kuohu syntyi alkujaan myllyn ympärille ja kasvoi sahan vaikutuksesta tiiviiksi kyläyhteisöksi. Sahan loppu 80-luvulla oli vakava suonenisku, mutta epäilijöiden ihmeeksi kyläkeskus säilyi elinvoimaisena. Kiitos aktiivisten kyläläisten. Enää ei haikailla sahan perään. Se on osa Kuohun historiaa, Haapamäen radan rakentamisen, sodan jälkeisen vakoilun peitetoiminnan tai Jyväskylän MM-rallin legendaarisen erikoiskokeen tapaan. Valtatien ja radan halkoma lännen kylä Neljänjärven kainalossa on laajentunut ja palvelut säilyneet kyläläisten tuen ja aktiivisuuden ansiosta. Kylän kehittymistä tukee haluttu sijainti ja loistavat kulkuyhteydet sekä vesijohto- ja viemäriverkkoa myöten valmis yhdyskuntarakenne. Kuohulla vanha kohtaa uuden sulassa sovussa toistaan tukien. Modernissa Kuohun kyläyhteisössä asuu jo 700 onnekasta kuohulaista. Lisää tulijoita olisi, jos alueen kaavoitus saataisiin ajan tasalle.